Tuttu näky vai mitä? Oletko sinäkin kyllästynyt käymään kuntosalilla? Raskaat toistoliikkeet vahingoittavat lihaksia ja niveliä, ja inhottava hieneritys lisääntyy. Sinun täytyy käyttää satoja monimutkaisia ja vaarallisia kuntoilulaitteita harjoittaaksesi kutakin lihasryhmää. Tylsissä ja vaativissa liikkeissä aikaa tuhlaantuu ja hermot kiristyvät. Hei, olen julkisuuden henkilö. Haluaisitko sinäkin tällaisen vartalon? Nyt se on mahdollista myös sinulle. Ilman kalliita kuntoilulaitteita, päivittäistä lenkkeilyä tai tarkkaa ruokavaliota. Tämän kaiken tekee puolestasi uusi, mullistava keksintö Electroforce Patdoer. Electroforce Patdoer on uusi käänteentekevä kuntoilulaite, joka perustuu lihasten sähköiseen stimulointiin. Menetelmä on erittäin tehokas ja turvallinen. Tulokset ovat nähtävissä lähes välittömästi. Electroforce Patdoer on pieni ja huomaamaton. Lataat sen helposti tavallisella verkkovirralla. Electroforce Patdoer on niin pieni ja huomaamaton, että voit käyttää sitä, kun katsot TV:tä. Työskentelet, syöt, nukut tai vaikka matkalla. Olen käyttänyt Electroforce Patdoeria jo 30 vuotta. Laite mullisti elämäni. Nyt minulla on vaimo, 2 lasta ja koira. Electroforce Patdoer on parasta, mitä minulle on ikinä sattunut. Ensin epäilin laitteen toimivuutta, kunnes kokeilin laitetta itse. Nyt minulla on vaimo, 2 lasta ja koira. Mitä? Ai anteeksi, luin väärin. Kissa. Electroforce Patdoerissa on sisäänrakennettu metallihybridi plutoniumakku, jonka lataat helposti ja turvallisesti ihan tavallisella verkkovirralla. Tarvitset vain mukana tulleen Electroforce virransiirtokaapelin ja ihan tavallisen verkkovirtapistokkeen. Kas näin? Onko sinunkin kaappisi jo täynnä erilaisia kuntoilulaitteita? Ei hätää. Ostat vain Electroforce Patdoerin ja sinulla on kaikki mitä tarvitset. Tervetuloa Electroforce Patdoerin kehittäjä, tohtori Ernest Electron. Kiitoksia. Kliiniset testit osoittavat, että Electroforce Patdoer on ylivoimainen verrattuna markkinoiden johtavaan kuntoiluvälineeseen. Tässä hieman kaavakuvaa aiheesta. Uskomatonta. Niin onkin. Ja tässä näemme edesmenneen hyvän ystäväni ennen Electroforce Patdoerin käyttöä ja sen jälkeen. Uskomatonta. Niin onkin. Tilaa heti Electroforce Patdoer, vain 1999 markkaa. Mutta kun tilaat 2, niin saat ne uskomattomaan hintaan 5999 markkaa. Kokeile niin kauan kuin haluat. Ei palautusoikeutta. Eikä siinä vielä kaikki. Jos tilaat heti Electroforce Patdoerin, saat mukaan tämän kätevän ja helposti mukana kulkevan matkapallon. Mitä enää odotat? Tilaa heti Electroforce Patdoer. Eikä siinäkään vielä kaikki. Jos tilasit hetki sitten Electroforce Patdoerin, niin sait mukaan vielä ainutlaatuisen munakauhan, jolla munat on helppo nostaa vedestä.